Tässä tosiaan juttua, videon pätkää minun näyttötyöstä, eli työnäytös Kallioniemestä Jokijärveltä. Taisi olla 1.7. päivämäärä. Tuolla on naiset katsomassa kuule tiilihommaa. Voisitko ne odottaa, että hekin tulee tähän, että kerkiäisi Minä nyt tähän päälle sepatan, mutta että yleisöä siis oli jonkun verran paikalla ja kiinnostusta oli niin kuin kuuluu ja minä tässä sitten näitä juttuja selittelen ja minun jutut ei varmaan niin mielenkiintoisia ole, kun tuolla taustalla välillä kuuluu tuon oppaan ääni, niin senkin jutut on kyllä hyviä. Perinteisin tapa tehdä huopikkaita, mutta niinku... Tiedätkö kursseja? En mä niinku tänä vuonna vasta opetellut tämän homman. Pitääkö kursseja? Eilen oli kierroksella yksi mies, joka sanoi, että Mä tykkään itse pitää tämän niinku päällypinnon tällä aika tasaisena, että sitten niinku lisää vaan tänne alle, mikä niinku tässä tuntuu epätasaiselta. Ja kantapäät ja pohjat niin pitää vahvistaa kunnolla, että sitten kestää ja sinnikäs usko. varpaiden kohdat. Ja, Paljonko sulla tulee siihen villaa grammoissa? tähän mä sanoisin. Siis 100 grammaa ehkä. Joo, niin just. Ihan päästä heitin. Minusta suuri anti on se, että kuinka sitä niin aika hienoa. Oletko sä nyt sitten innostunut näistä sitten tavallaan tästä, näyttää siltä, että sä oot huovutellut näitä niin enemmältikin niin. Joo, mä oon nyt kevään aika lailla huovuttanut. No niin, kohta tulee niitä oppaan juttuja, niin kuunnelkaa. Eli siellä on ensin tuohet ja tuohien päälle on maata. Eli tästä kun tämä rakennus alettiin rakentaa, niin tästä kaivettiin maa syrjään ja se maa sitten sankoilla ja konteilla ja minkälaisilla yksinkertaisilla välineillä se raahattiin. Eli tuohi ja sen päällä maa. Se on edelleenkin. Ei, se on otettu pois. Joo. Nämä hirret alkanut painua elämään, alkanut kaikkia rötistää. Niin, se on alkanut notkistua, niin se on sitten poistettu se maa sieltä. Eikä nämä ole niitä vuoliaisia, mitä se Herkko laski. Täsmälleen näitä on. Ja ajattelen, siellä oli niin pahat näköhäiriöt, se ei päässyt tähän 4. Vai siitähän ei tullut tolkkua. Sehän päätyi vaikka minkälaisiin lukukemiin, kun silloin oli niin pahasti hummeiden sekaisin. Niin. Ja tuosta ikkunasta se kävi aina katsoa, että mitä näkyy, että onko nyt hiekan ja samalla se on ilmavampi, se eristää ja sitten se maa on niin kuin painona. Joo, erittäin hyvä. Joo, mutta tässä niin näkyy. Joo, se on erilainen. Ne on kaikki yksilöitä nämä vanhat talot. Niitä puretaan ja siirretään. Tänäkin täällä 3 kappaletta. Tässä tulee justi mielenkiintoinen juttu, niin kuunnelkaa. Mä näytän, miten tähän pirttiin tultiin. Minä pyydän sua pikkusen siirtymään. Eli tännehän, kun ajatellaan vaikka se Herkko tuli tänne sisään, niin sehän kuulee kopisteli ensin kengistä ja lumet hyvin huolellisesti ulkona, koska täällä oltiin ulkokengillä. Ja tämä lattia oli kylmä, täällä ei ole mitään eristettä. Ihmiset tulivat näin sisään, istuivat penkille, saattoivat sanoa päivää tai Jumalan tervettä, mutta miehet eivät tuoneet terveisiä. Ja sitten ihmiset istahti tähän. Ja vasta sen jälkeen juttu alkoi. Ja ketään ei pyydetty istumaan, sen piti älytä itse istua. Mutta aina istuttiin näin. Taastelun salissakin tämä sama asento. Se on aika jännittävää. Sielläkin tehtiin niin, että mentiin istumaan tuolla. Joo, että se on niinku tämmöinen suomalaisen kulttuurin joku tämmöinen. Ihan mukavalta asento. Niin, ja nyt tuo penkki on kiintopenkki. Ja nämä on yksi kaluste, joka Koillismaalla on ihan tavanomainen. Nyt tämä penkki ei ole täällä, tässä tapauksessa kiintomerkki ei käy seinässä. Kun tämä seinä on mennyt vähän vinoon, niin tällä on oikeasti seinä. Eli nämä on aina lähty ostamaan värjättyä mustaa villaa, siis se on ihan kauheata. Siis siitä irtoaa sitä väriä ja se huopuu tosi huonosti. Joo, se on varmaan karkeamaa oloinenkin. Niin kuin kyllä mä oon huomannut langoissakin, että tummaksi värit ja ruskeat ja mustat niin saattaa olla karkeita langoja. En minä muistanutkaan, että mulla oli ääni noin lähtenyt, siis minä olin ihan äänikähänä tuolla. Tuosta voi kokeilla, että minkä verran siinä on niin sitä rasvaa tuntuu. Tai... Joo. Mistä sä oot tilannut varmaan jostakin?
Nämä on Mustalammas kehräämöltä. Joo. Ja Karstaamo, kumpi se nyt onkaan. Siellä on minun mielestä tosi hyvä villanlaatu. Ja, Joo. No ei tämä kovin pitkään. Joo, tämä oli mielenkiintoinen pitää työnäytöstä ja ei kyllä varmasti jää viimeiseksi työnäytökseksi, mutta kiitos Kallioniemi, kiitos koulu, että tämmöistä on mahdollista tehdä näyttötyönä ja kiitos kuvaajalle.